Tässä on jälleen mainio Star Cuisine tuote. Uusi kaksilankainen juustoleikkuri. Virtaviivainen leikkuri leikkaa vaivatta niin kovia kuin pehmeitäkin juustoja. Valmistat helposti kokonaisen pinon juustovoileipiä tai leikkaat yhden ainoa viipaleen hampurilaistasi varten ja saat aina tasakokoisia paksuja tai ohuita viipaleita. Leikkuri on erittäin helppokäyttöinen ja turvallinen koko perheelle. Juustoleikkurissa on kaksi ruostumatonta teräslankaa. Toinen ohuita ja toinen paksuja viipaleita varten. Katso, miten helppoa sitä on käyttää. Ja sillä voi leikata moneen eri suuntaan. Star Cuisine juustoleikkuri on kevyt ja kestävä ja se on helppo puhdistaa. Leikkurilla leikkaat juustot helposti juustolautaselle tai teet herkullisia juustovälipaloja. Kokeile Star Cuisine juustoleikkuria jo tänään. Ota Star Cuisine tästä ja maksa lähimpään kassaan.